Tämä on tämmöinen 60-luvun kerrostalo kolmio ja tässä kyllä tehtiin nyt aika täydellinen huoneistoremontti. Eli melkeinpä lattiasta kattoon pistettiin uusiksi asioita. Lattiat tasoitettiin ja sitten kaikkiin huoneisiin asennettiin parkettilattiat ja seinät käytiin läpi samalla tavalla. Tasoitettiin, maalattiin uudestaan, katot maalattiin uudestaan ja semmoista niin kuin näissä asuintiloissa. Sitten oli vähän teknisempiä juttuja, eli tuo kylpyhuone pistettiin kokonaan uusiksi ja sinne tehtiin sitten kunnon veden eristykset ja kylpyhuoneen kalusteet uusittiin samalla, laatotukset, valaistus, kaikki sellainen. Ja keittiössäkin tehtiin remonttia, siellä säästettiin ne vanhat rungot ja niihin sitten pistettiin uudet keittiötasot ja kaapin ovet ja keittiökoneet uusittiin. Ja sitten säästettiin täällä noita vanhoja väliovia esimerkiksi, niin hujuremontit ne sitten entisöi, eli hiottiin ja maalattiin ne uudestaan, mikä oli tosi kiva juttu. No, ensin pidettiin semmoinen aloituskatselmus tuon hujuremonttien kanssa ja siinä käytiin läpi sitten että mitä täällä tehtäisiin ja kuuntelin tietysti heitä ammattilaisilta niin ideoita ja ajatuksia, että oikeastaan vähän niin kuin yhteistyössä mietittiin, että miten kannattaa tehdä ja mikä olisi edullista, mikä olisi järkevää ja millä saadaan niin kuin hyvä lopputulos aikaiseksi, että yhdessä heidän kanssaan niin mietittiin tuo kokonaisuus. Pysyin hyvin ajan tasalla ja siitä pitää antaa niin kuin iso kiitos, että sujuu kyllä hienosti. Meillä oli WhatsApp-ryhmä, missä vaihdettiin sitten nopeasti aina, jos oli jotain kysyttävää puolin ja toisin, niin saatiin kysyä ja vastata. Ja sitten sen lisäksi niin Petteri sitten piti hyvin sähköpostilla yhteydessä ja soiteltiin myöskin säännöllisesti. Että pysyin kyllä hyvin ja se oli vielä siinä mielessä tärkeä juttu, että asuin itse toisella paikkakunnalla silloin, kun tämä remontti tehtiin. Että en ollut paikan päällä täällä käymässä aina, niin piti pystyä luottamaan sitten siihen, että tieto kulkee, mutta kyllä kulki hyvin myös. Joo, olen tosi tyytyväinen lopputulokseen. Että kaikki on mennyt prikulleen sillä tavalla, kun sovittiin ja niin sitten erityisesti on ihatellut viimeistelyn jälkeä ja niin kuin työn jälkeen ylipäätään, että on kyllä niin kuin ammattilaiset olleet asialla, että olen tosi tyytyväinen. Kyllä ehdottomasti suosittelen, että jos vaan kuulen, että on joku remonttia miettimässä täällä Jyväskylän seudulla, niin varmasti suosittelen, että oli mukava porukka ja sitten sen lisäksi niin kuin kaikki meni just niin kuin oli sovittu, aikataulukin piti, että näin asiakkaan näkökulmasta niin hienosti meni.